Barbaron Fox, mulla laseri nyt sinne vihollisen vaunoihin. No on siitä sullut kolmosesta vestiin keskellä aavikkoa. Joo, papa kuittaa. Papa näkyy just ohille, nolona ja iskee sinne. Oot lisää, että siellä on laseri siis nyt kiinni vaunuun. Papa kolme ottaa irti saat. Romet Fokus. Tästä otetaan noin. Meikkää pistetään kanssa paskaksi. Siellä kaksi vaunua ois. Kakkonen ykkönen, mun perässä on yks moke. Joo. Lukittu on ammun. Lentää vielä. Mun edessä, 12. Papa 3, kuulin just ja just. Papa 4 iski äsken sinne. Isken uudestaan tien suunnassa. Voit iskeä omaa harkinnan mukaan. Kuitti. Papa 3 hoitaa. Ilma 3. Lukistaa ois. Fox 2. Vielä offensiivi. Mä oon sen perässä kutosessa. Amu uudestaan ei osunut. Hyvä, mä oon se kutosessa vielä. Yritän tykillä. Vielä viimeinen. Hyvä. Ite on defensiivinen. Osuma tippu. Erinomaista äkkiä pois alueelta.